Korpi Forest täällä, tervehdys. Metsän siimeksessä puun päällä istuskellenne. Mä oon täällä tänään yksin. Se ei varmaan haittaa. Jos haittaa, niin en voi mitään. Ja tänään mä haluaisin niinku teille jakaa taas osan tästä, mitä meillä niinku tapahtuu täällä meidän matkalla. Tämä on tämmöinen niin kuin välipäivitys, ihan niin kuin tämmöiset, mitä tämä startup-elämä on ja miten tässä niin kuin pikkuaskelin mennään eteenpäin. Ja nyt mä voin sanoa, että kun kehitys kehittyy, niin Korpi Forestin kehittyy. Täällä on tämmöiset mukavat istuinaluset, ei tarvi tulla pissatulehdusta ja tämmöistä näin, kun ilmat kylmenee. Eli taas menty askeleet eteenpäin, liinisti sievästi. Ja muuta, mitä mä tähän näin, niin hei, me mennään toisessakin asiassa eteenpäin. Eli kun tässä on puhuttu näistä videokuvan laaduista, tai siis valotuksista ja tämmöisistä näin, ja äänenlaaduista tälleen näin, niin mepä ollaan tehty toinen edistymisaskel. Eli me ollaan hankittu tämmönen mikrofoni, jotta me saadaan vähän paremmat äänet tänne meille näihin videoihin. Tämä on tämmönen Zoom H5. Ja tässäkin tehtiin aika paljon taustatyötä, että miksi tämmönen näin, ja haastattelin muutamia sitten äänen kanssa tekemisissä olevia ihmisiä, ja päädyttiin, että hintalaatusuhdeltaan tämä on ollut niinku hyvä ratkaisu, ja täällä pystytään myös nauhoittamaan sitten noita luonnon ääniä, että on niinku myös monipuolinen sillä tapaa. Ja siihen kaveriksi tämmönen windscreen juttu, joka sitten poistaa nämä tuulen häsäilyt ja tämmöiset näin. Mut eli lyhyt unboxing video siitä, että mitä tää on. Eli katsotaas. Tukeva laatikko, pahvia, loppaa, hyvin näyttää olevan pakattu. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Pahvin alta löytyy tämmöistä muovisettiä, ehkä haju ei minkäänlainen, tai hyvin vaimee. Ja kato, siellä on ohjeet ja tommoset, ei mennä ehkä niihin, mutta tämmöisessä laatikossa löytyy, täältä löytyy batteria, piuhaa, joku. Tääkin on tämmönen jonkinnäköinen suoja tuohon mikkiin. Ja sitten itse tuote tavallaan, jos voidaan sanoa. Tässä on muovia ja pahvia. Tässä laitetaan toi tuohon noin. Ja katsotaas. Eli Zoom. Ja miten tää aukeaa? Tää on muovinen. Ja wow, siellä on pehmusteita. Ja kappas. Mukavasti tämmöiseen pieneen pussukkaan tämä meidän nauhuri tänne laitettu. Ja katsotaas, mitä täältä nousee esille. Okei, tää tuntuu ensituntuma käteen jämäkkä ja pehmyt myös, et mukavan ollanen. Laadukkaan ollanen. Tässä on nappuloita, vipstaakeita, mistä mä en tiedä juurikaan mitään. Mutta tähän me lähdetään tutustumaan. Ja toivotaan, että me saadaan niin kuin astet verran niin kuin parempi ääninlaatu, plus että me saataisiin sitten nauhoitettu vähän näitä luonnon ääniä, joita me pystyttäisiin sitten niin kuin käyttämään jatkossa meidän videoissa mukana. Ja katsotaan nyt tähän samaan syssyyn vielä tämä meidän windstopperi. Samanlaista pahvia kuin toi äskönen. Ja aika lailla samalla lailla paketoitu tää tänne näin. Ja ai, täällä se on. Tää täytyy ehkä ottaa täältä pois, niin hauskan näköinen kaveri. Se on teipattu tuohon kiinni. Ja tää on tämmönen. Ihan hauska. Katsotaan miten toimii. Ja ajatuksena tässä niinku se, että vähän niinku, että
että mitä me todettiin niin kuin Mikon kanssa, että jos meillä jäädään niin sanotusti tulee makaamaan ja odotetaan, että meillä on kaikki valmista, niin me ei saada mitään ulos, me ei saada tehty mitään. Eli meidän näkökulman mukaan tämä kuuluu nimenomaan ehkä tähän niin kuin startup-henkisyyteen ja sitä, että lähdetään tekemään rohkeasti, ollaan omia itseämme ja pikkuhiljaa kasataan tätä niin kuin settiä niin kuin enemmän ja enemmän ammattimaiseksi. Laatu halutaan säilyttää sillä tavalla, että se mitä me tehdään niillä tiedoilla ja taidoilla, niin on aina sitä ykköstä ja se, että me ollaan omia itsemme. Mutta ehkä seuraavat nauhoitukset, maybe. En lupaa mitään, mutta ajatus olisi tuolla uudella mikillä niin kuin liitettynä näihin meidän kameroihin. Hei, Korpi Forest kiittää tällä kertaa. Tämä oli lyhyt unboxin. Että hei, kiitti sulle, kiitti mulle, kiitti metsälle. Moi!